No niin, Giuroi onkin tuttu jostain toisesta oluesta. Tässä on aitoa inkivääriolutta. Tämä on isoäidin tuhmava salaisuudella tehty. 3,44. Tässä on käytetty inkiväärin juurta, sokeria ja perinteisiä. Ja muistutetaan noista delfiineistä tässä etiketissä. Tämä on täysin luonnollinen ja ei ole hiilihappoa niin paljon, että se vatsaa sekoittaisi, mikä lienee positiivinen asia. Hieman vähän hiilihappoiselta vaikuttaa, kepun värinen, inkivärin tuoksunen vahva, hyvin on joo. Vieraileva tähti kommentoi, että tämä sushilta maistuu. No hieman kyllä ehkä tulee mieleen. Mielestäni tässä ei soijaa ole mukana, mutta joku muu näin sanoi. Joo, tämä on täällä paikallisesti tehty. Ilmeisesti maakodin perusteella voisi olla lähimaastosta. Pitää katsoa, missä tämä panimo voisi olla, jos sinne pääsisi vierailemaan. Ei tappavan inkivärinen, mutta semmoinen ei oikein muitakaan makuja, että vähän tylsä siinä mielessä. 3/5.